No niin, Koska... haluatteko te kaikki esitellä itsenne? Tämä nyt on kuitenkin jo osa 12, että viimeisin No esittely ei, on jossain ei. osassa 3 tai jotain. Nyt sä vieraileva tähti kuitenkin esittelet itse siellä, kukaan ei tiedä susta mitään. Ai kuka ei, mä oon Ninnevaari vai? Niin. Mä oon tää kuuluisa Game Monster. Okei. Okay. Niin joo, Niko pelasi just äskeistä Game Monsterin vastaan, niin mä en tiedä sen mielentilasta Kun nyt sä tällä sanoit, että se hetkellä. meni ulkona käymään ja tulee kohta. Ulkona ottaa vähän happea. Sain multa liian kova turpa. Santerian vastaan mä en tiedä haluanko mä pelata sen semmosen syövä, ettei mitään rajaa. Pallia vasta oli hauska pelata, kun se paiskoo ohjaimia siellä, kun painaa L1 puolustajalle ja sitten se meni suoraan kiekko siihen. On 0,2 paremmat ranking-pisteet, eli se on parempi. Ei jumalauta, heti kun tulee tänne, niin tää on ranking-piste taas. Voi jumalauta. Nikola, oliks hyvä peli? Ei vitus. Nikola, sulla hyökkäävä maalivahti. Mä voin... Jos ei siellä ole hyökkääjäpaikkaa, niin mä menen kyllä maaliin. Meneekö saada puolustajaksi? Ei jumalauta, mä menen sit mieluummin oikeeks pakiksi. No niin, hei, menkäs nyt pois sieltä. Mä en edes tiennyt kuka se on, mä kävin kattoa ja näin. Oi jumala! Oi jumala! No niin, nyt meni korvat. Kutsuisko pihvin paikalla? Vittu, mitä? Hae, hae! Totta kai. Kutsutaan pihvi tänne, niin Remo saa 10 000 tilaa ja Eva pihvi taitaa olla kylillä. Oikeesti. Se on nahkatakki mafia taas mennyt varmaan. Jos on niittejä jossain. Joo joo, siis niillä on semmonen kunnon 5 tyyppi jengi siellä kaikki pitää nahkatakki. Ei. Kekaa se. 10 vuotiaita. Eikö me mennä pelaamaan? Ei mennä. Kuka se on? Joku vihan. Toivottavasti tuo ei sanonut tulee mun jerrylle tuotta. Mulla on parta, mutta me hävitään. Me on paskatasonen. Mä oon ollut kipeänä viimeiset 3 viikkoa. Viimeiset 3 viikkoa hei. Kipeänä. Sun pitäis varmaan laikuttaa niin, että ois niin. Mistä vähän hiljemmaks tuli raiskaus? Niin, homo. Annetaan sen tehdä maali, niin voidaan kuitata. Otinko mä jää? Tietää Lindellille hyvää päivää. Nikolaisille. Mä en tiedä miten mä katon, kun mä katsoin, jotenkin mä näin 102 tuolla menemässä. Omi jumala. Joke. Mitä? Nikolain pää sanoo, että vittu mä oon pilvästä. Nyt pitäis tehdä vähän työmieslämäreet tuolla. No vai vediks Jonesakin budii? Sante, mitä vittu? Onko mulla lakaa taas? Varmaan heittää ulos. Kutsutaan pallo tänne. Venäjällä vai? Voidaan tulla kierrät. Tiedättekö mitä mä sain tänään joululahjaksi? No. Rajattoman Remo, netin. Remo, on 7. päivä. Kilosäkki puhii. Mikä lopelle kahalta? 120 grammaa. Peacemaker. Prisma ylny lukee Peacemaker. Löytkö Naantalin luonnosta? Mitä vittua? Keho! 420 €. Miks sä heittät? Toi on ihan tyhjä, mitä sä teet. Ei tässä mitään järkeä. Vois alkaa striimaa. Kai 420 €. Iso säkki nettiä. Ihme kun ei uuta laskinta. Pitäis laittaa toi modemi, tiedätkö, niin kuin pussin siihen ympärillä, niin sitten ne on iso säkki. Jumalauta! Mua lyötiin maila. Eka aloitus voitte muuten. Niin, niin se kyllä sitomalla. Juhu. Se ei enää 3 viikkoa, niin mä tuun sinne ottaa aloituksen. Sulle ei anneta. Loppu PS4. Heinäsirkkuja. Juu. Tuli se semmonen hiilisuus osasi varoa. Tolppa. Juu. Oi! Tekin oli. Oi jumala. Pitäisikö kuita? Ei. Kuutamolla.
kuitetaan, niin saadaan 3 peliä pelattua. No paljon peliä jäljellä. Paljonko maksaa Isusakki budi? 420 euroa. Äsken oli sen verran jäljellä. Budin kilohinta. Joo. Jumala! Ei GTA:ssa kuitenkin kuupesari. Ei muuten varmaan käytä mitään muuta kuin pesaria siinä pelissä. Sitten se tulee, että susta kehaaria lyö uuteen. Niin, se on toi mikin kautta, niin pallin mikin kautta ne muille pelaajille. Se oli kanssa. Katsokas meidän laukaukset. Juhuu. No me ei varmaan 3 vetoa, mutta karkuun pitää tolppaa. Kato Valtsu tehdä sustakin kehari. No on yö yksi. Nyt me aloitetaan pelaa 4 hyökkäillä. Mä nousen sitten. Joo. On niin iso muna, että mä voin tehdä niistä henkseri. Se oli kajo vs taisto. Oh wait. Sadai, voinko hyökkää leimessä hyvä. Snipit? Sada älä riaa. Mitä? Laastit lentää. Tai niinku... Mikä? Paljon jano. Saapuu näiden korttien määrä maksimiraja, onko se 100? 420. Ai joo. Kohta Big Baconille. Tai kempa rulla kema Big. Burger King. Ei jumala. Tää on oikeesti 420 eurosta vetoa, että se ei oo ees maista, kun sitä kuuluisaa budia. Ei ole minä. Oregano. Ollille menis oreganokin läpi oikeesti. Sateri, mä oon tehnyt, no niin. Ja Naantali kävi vähän hitaalla, kun se veti isonsakin budia. Ei jumala. Meidän isonsakin budin ääni paranee. Mulla on mennyt vettä tonne kuulokkeen. Tai tämän, mikä tää paska nyt tässä on näissä puhelimen kuulokkeissa. Mennyt vissiin isosäkki vodaa tonne väliin. Voda. Vesi. UV mainittu. UV, mitä jengi aikoo tehdä UV? No en tiiä, on kyllä kuin aurinko. No ethän ole. Santeri Siro. Suomen UK. Vois kyllä olla kun tuolla. Ei tässä oo mitään järkeä tässä. Tai vaiks joululla. Ei! Ja 420. Onko tuo repo merkeä? Melkein osu maaliin kohti. Vois kirjoittaa. Vois sanoa, että homma mulle biis meinikeri. Ai niin, piti silloin yksi päivä etsiä se, että missä se sanoo se, että no... Oho, se tuli mulle uutta, että en oo mitään tollasta. Tarkka. Sit se, että et sanonut missä, että se ois kajo vs taisto. Niin. Sit laittaa, että niin, toi on kajo vs Rudolf. Ei oo. Rudi. Ja ai Miklovalko, velkavato vai? Miklovelkavato. Rudolf oli linnejulissa. Ei tainnu Miklovelkavato olla. Mietin nyt, kun äijä, semmonen naamatattu, semmonen äijä, jolla on naamatattu aina. No niin, ja seuraavaksi. Miklovato velka. Sillä on Jarikin oli. Puupesarin kanssa. Ei ollu puupesarin. Noni. Ei palli menee sinne, se kättelee ja antaa isoin budin niin. Se on biismeikki. Pomarista varmaan tai jolla. Palli varmaan yrittää tunkea tuota ensi linnan juhliin kehoja naapurin kanssa. Ei, se oli varmaan siellä mielen osoituksissa. Ihuhu. Okei, kun mä tulin haliin. Snipe. Vitu, rörr. Hieno. Norni. Kauko pitää lörtsi? Juhuu. Oikee kostea lörtsi. Juhuu. Mites tota toi, että tuskaa kappille? Tietysti Paulikin. Oi jumala. Mä en edes tajunnu sitä heti, että... Ei oikein tää keuruu huumori. Reppu. No joo! Siä... Tätä riittää turlaa sitä. Ei edes oo yhtään mitään järkeä näissä vaatirissä. Ei ole ikään noni surkeet, että ne nauru. Niinku jaksin videoit noni surkeet, että ne on hyviä.
Play Queener oli kyllä aika pohjanoteeraus. Oli pakittaa. Pakittaa. Peruttiin. Tyhjimmettä. Hyvä! Sadaksi. Melkein. Taktikalla. Piti mennä tuohon Santereen. Leikki. Miten mulla? Mitä? Onko Nikko Kola lentänyt jo ohjaaseen? Oli Kempa, joka vetää. Kuka vetää isonsakin budjin vaihtopenkin? Sada menee vetää jäähypoksilla. Emilki aina vetää virtikenttiössä isossa. Tää jäätä tappeleita puheen vuorosta. Sä hakee nyt tavarat tuolta. Jääkipoksi oveen auka sieltä. Aha! Jos tuomari tulee inisemään, niin sitten mennään paska. Isossakin pudin, niin kyllä peli kulkee. Entäs nyt vaan lyhisas vesipiipu tuolla? Joo, se oli koko ajan mulle WhatsAppissa. Joo, vois me taas vähän vetää vesipiippuun. Vois me taas vähän vesipiippuun. Voi jumalauta, mietin tutustuin joihinkin saksalaisiin täällä, 18-vuotiaille. Tarjosi sun säkkiin budin. Aha. Lisää. Tarjosi Jats Pörtti, sun Olli sisko. Olis peli toppa vai? Maali. Pitäisikö palli uhkailla tässä, niin se mun mutsi sinne ryhmään, niin se 11-vuotias tytösi. Se Jokki, jumalautta. Jokka vois mennä pakiksi seuraavaan. Et sä kuitenkaan saa kaaria. Anu Saari oli kyllä ehkä paras keksintä, ja sitten kun oli vähän Santtukisson seikkailut ja oli pari Rainbow Lonkeroa uponnut. Vittu tää laki saa. Varmasti. Ei, siis mulla lakaa ihan koko ajan. Se on kyllä hyvä. Reisusatkin budin ja logo. Kalki. Mokki. Onks pelisuunnitelmaa seuraavaa? Kannan hyvinkään kyliin. Remin apikasta enkä itse kulkee kolmas. Tuun kohta viikolle. Naantali Metsi kulkee ainakin 400. Laittoi isompi säkin budi pakoputke. No mihin putkeen, kun se repii se änkä irti ton Eetun kanssa. No niin, saada, et sit meet kyllä oikeanlainen kanssa. Mä meen. Oi. Et sä osaa aloittaa. Ja millä kohan perusteella? Sä et pelaa hutti. No ei se niin kolaikaan niin hyvin aloittaa. Jaa, pistetään remoon oikeaan laitaan. Toi oli päivän Jerry. Voita Remo, okay. Annetaan sun vihdoin mahdollisuus. Noni, Johan, nyt on vähän sekoittu pakkaa. Tää on ihan kaikki on väärillä pelipaikoilla tällä hetkellä. Joo, te pelätkö pelin peitä vastaan. Kaikki videootsikoksi tulee jotain, että budimiehet. Osei budimiehet. Osei budimiehet. Osa 420. Sitten. Se oli kun osa 420 kaksospiste päälliköt tai joo. Mikä pointti meillä oli viimeksi? Miklo velkamo. Tii. Meillä taisi olla se budin värin. Naantali tekee omaa budin. Takapihalla. Sovittelee 2 metrin keholle niitä. Hyvä. Mites sulla meni viime pelissä ne aloitukset? Ei kyllä kovin hyvin meni. Häkellä. Nää on työmiä. Hyvä sada. Hyvin hyvä haukkuu. Oi. Mä kehuin. Hyvä sada. Hyvä sada. Kuulostaa tollaselle. Päälituntajuus. Että pitu hienoa. Joo. Jokke. You go first. Mikä? I'm taking. Mikä vitu? Aijaa vittu, no mä en edes kattonut kelloa. Niin. Tai jos Jokke kai ehti. Ei oo. 23 syöttöprosenttia. Ellei Jokke oo saattanut vähän budista potkua. Meillä on hyvä syöttöprosentti. Ja aloitus. Onkohan tää peli, tai siis, onkohan tää peli on, ehkä, mutta siis että semmonen peli, missä ei oo päästetty vielä yhtään maalia ekassa erässä.
meillä on uudet puolustajat. Okei, toi on eka aloitus jo. Uudet tuulet alko puhaltaa nyt. Oi paskapaha! Me tuli vedetty sitä pudii tuolla kopissa. Oosi. Siis meillä on tämmönen mahtava jalkapallotaktiikka, että niin. Jartsan buli. No. Fuhi jumalauta tuo alusta. Se oli sentteri tontilta. Se sentteri oli kyllä ihan... Se otti vastustajan pois. Sitten just myös vetää. Isosakki budi oli jäänyt sohvaalle. Oi! Niin! Lidl. Oli hieno. Oi! Ihanaa! Me ollaan kaksi kertaa jo halailtu. Ollaan ja katsoppa kuka sai syöttymistä. Niin kan. Sun muistoa kunnia. Ihme ettei mennyt maaliin tuo. No niin! Kuhu! Siinä oli kyllä budimainen maali. Good old budi. Ihan sitten takapäin. Budilla se päivä lähtee hyvin käyntiin. Mä koitan budi. Jokke nyt. Jokke jumala. Meillä on tehty vielä yhdessä käydään läpi. Tatteri, toi oli komea. Multa highlight. Tepo Laila, oho. Villahan viimeksi Leilon tapahtui. A mitä on käynyt? Onks se remove tänne kuusikin budi? Hihii! Litsi. Monella on läpi ja on syöt. Oi. Tori paska syö. Sä halusit taas. Mä ajattelin, että Jokke olisi pistänyt siihen sisään, mutta ei. Joo, on varmaan. Superman! Saatana ei voi tätä tommosia paikkoja missään lännyt. Remo, hyvä. Sada. Oi hyvä. Oi. Paska. Saanko mä syötän? Please. Mun pitäis olla Meyer nyt nimenä. Kato, pistä Manta. Onneksi hyvät pakit. Palvelat pakitin päälle. Coach tarjoaa muuten jos voittaa että niin iso sakin budi joka se. Ei oo pitkä ahka todellakaan voiti. Ei. Epimasta puheen olleet. Jokki on kyllä nyt Antarktikselle. Morolla. Yks lopista. Heippo. Katso, kun mä yritän ottaa sitä kiekkoa, niin... Musta mies tuu budia pohjaan. Pyydä Paavo, niin saat jäädä. Paavo! Se tekee sen keskystä. Tuus kype. Tuun nyt. Paavo! Oi! Vittu Veikko, olet ansainnut trofin. Oh, Valt syötti mulle hieno hussa. Oi! Saiks mä syödä? Mä tuun halamaan. Ei, saa hali. Mä vien aika vähän soolona. Oi, ihan skis hali. Hyvä. Sada. Pelaat. Mulla on kolme tää kiinnolla. Hei, tytöt, moikka. Onko enemmän mä kyllä Santeri syyttäisin tossa? Mihin helvettiin herra lähti? Kuka? Samoin me voitettiin tän jotenkin. Pitäisköhän Remorolle saada yksi maali? Mahdoton tehtävä. Mission impossible. Voitais mennä kyllä maalivahilla pallaan joku. Meikaa ketä. Voi tulla maaliin sinne. Mulla on keitoreita ja mulla on isossakin pudii siellä. Pitkäs tarkaa voitto, perkele. Ja kuka se... Hei, käy katsomaan sitä ykköstähti muuten sitten. Ja mä tykkään noista meidän laitureista tuolla kolmesta. Mä oon pelin rakentaja. Joo, siellä hyökkäjät oli kyllä maalinteossa tänään. Joo. Ei vittu, Santeri ja Sada taklas liian paljon, kun jos Santeri olisi taklannut vaan kaksi kertaa ja Sada ei kertaakaan, niin toi taklaukset olisi komentti. Oli kyllä hieno tuo mun eka maali. Vitu paska maali. Paski, niin kuin paras kiekko. Siellä kyllä se varmaan joku reikä on.
nauhoitukselle loppusanoja. Hyvää päivän jatkoa. Ostakaa isosakki budi. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Vielä. Tähän. Mites tota toi, että Lussana tietysti Paulikin. Oi jumala. Mä en edes tajunnut sitä heti. Ei oikein tää keuruu huumorinta juttu. Siellä kahvila ei ollut, ei ollut perhe Puh. Eli Nalle Puh ja mun veli. Voi jumala. Paalalaisen jerryt. Toi ei ollut se päivän huono jerry, jos se ei olisi ollut noin huono. Se ei olisi ollut päivän huono jerry. Sari. Sixpacki. No, ah. Mulla on vaan kaksari. Mulla lakaa. Jumalautta. Jusko on hyökkäysalainen, eiköhän sitten tullut tää laki piirtää. Vitu piirtää. Asuksu sai Venäjällä vai? Budipi aloittaa. Ja sen parvi. Siellä ollaan vasta siellä ruohonjuuritasolla. Joke. Jerry. Saisinko mä noikivistä tänään tuskin? Sä vai nyt mä saan kaupasta ison sekin budi. Päällikö.